Arvoisat medialähetyspäivien osallistujat, ystävät täällä Kuopion Kalleveden kirkossa sekä radio- ja nettilähetyksen äärellä. Sansan työ alkoi noin 51 vuotta sitten, tai Sansa perustettiin silloin. Oli Jumalan antama näky ja lähetysinnostus. Tuolloin ymmärrettiin radion ja yhä enenevässä määrin muun median mahdollisuudet evankeliumin työssä. Itä-Eurooppa oli suljettu evankeliumilta, mutta ei radioalueelta. Noista ajoista välineet ovat kehittyneet ja monipuolistuneet, mutta palo välittää evankeliumia on pysynyt samana. Me teemme työtä, tuemme seurakuntia, kristittyjen pieniä ryhmiä ja yksittäisiä ahtaalla eläviä kristittyjä alueilla, joilla se perinteisin keinoin on vaikeaa tai jopa mahdotonta. Yhteistyökumppaneita meillä on tällä hetkellä 18. Ne levittävät evankeliumia käyttäen medioita, jotka tavoittavat parhaiten juuri heidän asuin- ja kielialueillaan. Työtä tehdään käyttäen radiota, televisiota, verkkoa ja sosiaalista mediaa. Raamattuopetus, Jeesus ja hänestä nouseva ihmisen arvo ja toivo ovat ohjelmien ydintä. Ohjelmia tekevät ihmiset, jotka elävät tuossa kulttuurissa ja tuntevat sen läpikotaisin. Me näemme, että maailma muuttuu tämän työn kautta parempaan suuntaan sydän kerrallaan. Työmme ulottuu 50 maahan ja sisältöjä tehdään 36 kielellä. Ohjelmista saataviin palautteisiin vastataan ja käydään jatkokeskusteluja. Ihminen, joka kaipaa, saa vastauksia elämänsä suurempiin kysymyksiin tätä kautta. Myös raamattuja toimitetaan niitä pyytäville ja autetaan heitä löytämään yhteys toisiin kristittyihin sen mukaan, mikä niissä olosuhteissa on mahdollista. Viime lauantaina toimitin työmme pitkäaikaisen ystävän hautaan siunaamisen. Olen edelleen hyvin kosketettu leskeksi jääneen ja kirkkauteen siirtyneen ystävämme uskollisuudesta ja rakkaudesta lähetystyötä ja Sansaa kohtaan. Leskeksi jäänyt mies on edelleen äärimmäisen uskollinen. Tuo pariskunta on tehnyt vuosikymmeniä erilaisia talkootöitä, innovoinut tuotteita ja palveluita sekä saanut mukaan muitakin kokoamaan varoja ja rukoilemaan medialähetystyön puolesta. Evankeliumi ja palvelualttius on antanut heille iloa heidän elämäänsä ja merkityksellisyyttä. Ja tuo ilo, jota he kokivat evankeliumin tähden, purkautui palvelualttiutena, rakkautena ja rukouksena, joiden ansiosta 100 000 ovat saaneet medioiden kautta kuulla Jeesuksesta ja tulla kohdatuiksi. Kirkkauteen siirtyneen ystävämme usko on muuttunut nyt näkemiseksi, mutta leskimies jatkaa työmme tukemista. Kun lähdin ajamaan takaisin kotiin 600 kilometrin päästä, hän antoi minulle näitä matkaristejä, pöytäristejä vietäväksi Sansakauppaan mukaan. Ja hän sanoi, että kyllä minä näitä vielä teen voimieni mukaan. Mä ostin heti 2. Toinen on työpöydällä ja toinen kulkee mun mukana muistuttamassa siitä meidän lähettäjistä, jotka siunaa ja siitä työstä, jossa mä saan olla mukana. Tällaiset esineet tekee minut hiljaiseksi ja nöyräksi. Mä näen yhä vahvemmin kaste- ja lähetyskäskyn olevan kristillisen raamattutulkinnan aivan ydintä. Mun mielikuvissani se asettuu kivestä tehdyn oviaukon sellaisen holvirakennelman tai holvikaton huippukiveksi, ja kun se asetetaan paikalleen, niin se sitoo kaikki muut Raamatun kohdat yhteen ja avaa niiden todellisen ja syvimmän merkityksen. Tämä selkiyttää minulle, mistä käsin mä haluan omaa elämääni elää. Mä haluan nojata Kristukseen ja toteuttaa hänen antamansa tehtävää ja elää yhteydessä toisten uskovien kanssa ympäri maapalloa ja tehdä kaikkeni, että sanoma Jeesuksesta kuuluu. Paavali kirjoitti Timoteukselle, 1. Timoteuskirje luku 2.
Kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan ja pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuninkaiden ja kaikkien valtaa pitävien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää, kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Jumala tahtoo kaikkien ihmisten pelastuvan. Siitä meille kertoo lähetyskäsky, Jeesuksen opetus, ja sitä varten meille on vuodatettu Pyhä Henki ja annettu armolahjat. Pyhä Henki haluaa johdattaa meitä elämässämme, ei vain meidän parhaaksi, vaan osaksi yhteisöä, joka tavoittelee yhteyttä Jumalasta eksyneisiin ihmisiin. Jeesuksen lupaus, että hän on kanssamme kaikki päivät maailman loppuun asti, on osa lähetyskäskyn kokonaisuutta. Tehtävä, lupaus ja siunaus liittyvät siis väkevästi yhteen. Työssämme on kahta näköalaa on pidetty esillä, media ja taivas. Median kautta taivas voi puhutella ja usko syntyä sydämiin, luoda yhteisöllisyyttä, avaten tulevaisuutta ja toivoa, jotka ovat tätä elämää ja tätä aikaa suurempia ja todellisempia. Media ja taivas näköalat edellyttävät meiltä pyrkimystä toisaalta tasapainoiseen ja kestävään työn tekemiseen sekä oikeisiin ajoituksiin. Meidän työmme ei voi olla tasapainoista ja kestävää tai vaikuttavaa, ellei työtämme ohjaa sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta ja evankeliumista. Me kumarramme Herramme edessä, ymmärrämme hänen antamansa lähetyskäskyn innoittavuuden ja velvoittavuuden. Hänen johtaminaan pyrimme tekemään oikeita strategisia valintoja oikeaan aikaan. Pyrimme säilyttämään tasapainoisuuden erilaisten kuohujen keskellä, kestäen eri suunnista tulevia repiviäkin tuulia tai epäilyksen varjoja. Sansa on itsenäinen lähetysyhdistys, joka on samalla kirkon lähetysjärjestö, ja se toimii seurakuntien rakkauden kanavana eri puolilla maailmaa, erityisesti medialähetyksen saralla. Sen lisäksi me olemme myös yksityisten tukijoiden rakkauden kanava, Sansan ystävien rakkauden kanava. Tasapainoisuuteen liittyy myös se, että me pitäydymme kirkkomme tunnustuksessa, virkakäsityksessä ja Jumalan sanassa. Yhdenvertaisuuskysymyksissä meitä ohjaavat sekä Suomen että EU-lait. Sansa kantaa lähetysvastuuta yhteistyössä seurakuntien kanssa, ja tämä on se rooli, johon meidät on kutsuttu ja siinä me pitäydymme. Sansaa voi ajatella toisaalta tuulikaappina, joka kokoaa kotimaasta, siis avautuu tänne päin, varoja, rukoustukea ja yhteyttä kaikilta niiltä tahoilta, jotka haluavat tehdä Jumalan rakkauden todeksi. Sitten tuulikaappi aukeaa sinne 10-40 ikkunaan, eli 10-40 pohjoista leveyttä väliseen alueeseen, alkaen Pohjois-Afrikasta, Lähi-idästä, Keski-Aasian kautta aina Japaniin saakka. Alueelle, jossa tarve evankeliumille on kaikista suurin. Siellä on myös eniten ahtaalla olevia kristittyjä ja vainottuja, ja inhimillinen hätä on suurinta. Tasapainoiseen ja oikeaan ajoitukseen me tarvitsemme myös oikeanlaista ajoitusta. Me tiedämme, että on Ukrainan sota, Israelin ja Gazan konflikti ja sekä monia muita huolta aiheuttavia jännitteitä. Näiden keskellä haluamme nähdä kaikki osapuolet Jeesuksen rakastamina ihmisinä. Pyrimme omalta pieneltä osaltamme yhdessä kumppaniemme kanssa rakentamaan eri puolten välille mahdollisuuksia rauhaan ja suhdetta rauhaan ruhtinaaseen Jeesukseen Kristukseen. Nämä levottomat ajat ja talouden epävarmuustekijät tuovat meidän toimintaympäristöömme rahoituspohjaamme omat haasteensa. Kansainvälisille kumppaneille me olemme sanoneet, että emme voi taata sitä, että tulevaisuudessa kykenemme rahoittamaan toimintaa samalla tavalla kuin tänään. Siksi tuemme heitä myös varainhankinnassa, jotta he voisivat kulkea kohti omavaraista taloutta. Tässä monet ovat jo liikkeellä, mutta matka on oikeasti pitkä ja tarpeet ovat suuria.
Eräs työmme haaste on siinä, että miten voimme kertoa evankeliumista työltä suljetuissa maissa. Eli miten voimme kutsua ihmisiä tukemaan työtä, jonka sisältöjä tai toimintatapoja emme voi turvallisuussyistä kovinkaan laajasti avata. Säilytän työpöydälläni Sansa-radiota. Tämän kaltaisilla laitteilla kuunnellaan evankeliumin sanomaa suljetuissa maissa. Kun katson sitä omalla työpöydälläni, niin ajattelen heitä, joille evankeliumi ei ole niin helppo asia kuin meillä. He kuuntelevat salaa. Rukoile heidän puolestaan ja haluan toimia heidän parhaakseen. Olen lyhyen toimintanjohtajan urani aikana vuosia, melkein 2 kuukautta, käynyt monia keskusteluja eri ihmisten kanssa ja avannut Sansan työtä. Tämän jälkeen he ovat kertoneet minulle, että nyt he ymmärtävät paremmin, mistä työssänne on käsitys. Tai kysymys. Median keinoin tuomme taivasta ihmisten ulottuville. He lähettävät palautetta ja saavat lisää ymmärrystä Jeesuksesta. Ja he sanovat, että miten voisimme lisätä tätä tietoisuutta. Meidän ystävät, joiden kanssa keskustelemme. Ja sanon, että te olette avainasemassa. Puhukaa hyvää, kertokaa tästä työstä toiselle, kutsukaa mukaan. Mitä enemmän meillä on väkeä mukana, sitä enemmän voimme tehdä työtä, sitä laajempaa on vaikutuksemme. Sansan asema kansainvälisessä medialähetystyössä on aivan ainutlaatuinen. Kuten sanoin, meillä on 18 kumppania ja muutamat niistä ovat erittäin suuria kristillisiä mediataloja. Ei ole muita järjestöjä, joilla on tällainen laaja kontaktipinta. Useat muut järjestöt keskittyvät tukemaan vain yhtä isoa mediataloa, mutta meillä on 18 erilaisen yhteistyökumppanin verkosto. Myös luterilainen maailmanliitto on meille tärkeä yhteistyökumppani. Me olemme sellaisessa asemassa, että me opimme toisilta ja kerromme, mitä olemme oppineet toisille. Kun tulin Sansaan, mielessäni oli sana ristiinpölytys ja ajatus siitä, että erilaiset omenapuut pölyttävät parhaiten toisensa ja tekevät toisensa hedelmälliseksi. Ajattelen, että Sansan yksi keskeinen tehtävä on olla ristiinpölyttäjä, oikeaan aikaan avata oikeanlaisia näkökulmia eri mediataloista toisiin. Me etsimme jatkuvasti sitä tilaa ja paikkaa, missä meidän vaikutuksemme on suurinta. Teemme tutkimusta sen vuoksi, jotta pysyisimme tasapainossa ja löytäisimme tien, jonka Jumala on meille kulloinkin tarkoittanut. Haluamme täyttää palveluspaikkamme mahdollisimman hyvin. Oikea-aikaiset ja rukouksin tehdyt ohjelmakokonaisuudet tai sosiaalisen median sisällöt ovat tärkeitä. Ne herättävät yhteydenpidon paikallisten kanssa eri kanavien kautta. Me elämme keskellä valtavaa teknologista murrosta. Me havaitsemme, että tietyillä alueilla radion vaikuttavuus laskee kovalla vauhdilla ja siirrymme uusille media-alustoille. Esimerkiksi Intiassa olemme vähentäneet radiolähetystyötä ja siirtyneet vähemmistökielissä tähän Radio Home-konseptiin, josta olemme jo täällä hiukan kuulleet. Vähemmistökielten ihmiset kokoontuvat medialaitteen äärelle, pienryhmiin, kuuntelevat raamattuopetusta, rukoilevat yhdessä, jakavat elämää ja sen jälkeen kysyvät, miten voin kertoa tästä evankeliumista muille ja lähtevät liikkeelle ja synnyttävät uusia pienryhmiä ja samalla tukevat omaa kielellistä identiteettiä, johon vähitellen punoutuu sisään Jumalan rakkaus, ymmärrys siitä, että olen ainutlaatuinen, rakastettu ja arvostettu. Tämä siirtymä on lisännyt siis yhteisöllisyyttä ja se on tärkeää. Ja me pyrimme osaltamme huolehtimaan myös siitä, että päätelaitteita, tämänkaltaisia tai muunlaisia, on myös alueilla, joilla kristillisen sanoman kuuntelu ei ole sallittua tai se on hyvin rajoitettua. Tuleva vuosi 2025 on Toivoa naisille työn 25. vuosi Suomessa ja huomioimme sen ensi vuoden toiminnassa. Mä olen todella kiitollinen siitä, että Susi Peck
kansainvälinen johtaja tässä Toivonaisille työssä, on meidän kanssamme täällä. Tämä on vähän kuin viestijuoksua nyt tällä hetkellä tämä meidän Toivonaisille työ. Mia Kallio palveli kansainvälisellä saralla. Nyt hän on siirtynyt seurakuntaan. Hänen siellähän on ollut sitten Henna Luoma tekemässä sijaisuutta. Ja nyt kun Mia siirtyy seurakuntaan, niin Jumalan armosta me saadaan Satu Hauta-aho takaisin. Kapula vaihtuu, mutta työ jatkuu. Tämä on vähän kuin pikaviesti tässä vaiheessa, mutta hyvin menee, mutta menköön vaan, eikö totta? On ihan selvää, että me emme pääse täydelliseen tasapainoon, jota me tavoittelemme tässä ajassa. Koska meillä on niin monia erilaisia kansainvälisiä kumppaneita, monia erilaisia haasteita. Meillä on monia eri tasoja. Meillä on ihmisten taso, meillä on yhdistyksen taso, meillä on seurakuntien taso, meillä on yhteistyökumppaneiden taso, meillä on paikallisuus ja globaalisuus. Ja niiden kanssa välillä meinaa toiminnanjohtajalla vähän niin kuin pää pyöriä ja silmät pyöriä. Välillä kun tuntuu, että me saavutamme jonkinnäköisen tasapainon ja rauhan, niin taas tapahtuu jotakin, joka sen pikkusen keikuttaa. Ja taas mennään jollakin tavalla ja selviydytään eteenpäin. Mutta se on aivan mahtavaa, se on innostavaa. Muutokset ovat pysyviä, aina tapahtuu muutoksia. Mutta vielä järkähtämättömämpi todellisuus on Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunta pysyy järkkymättömänä todellisuutena, vaikka olosuhteet muuttuvat. Sansa on rakentunut 4 R-kirjaimella alkavan sanan varaan. Raamattu, rukous, rakkaus ja rohkeus. Näiden varassa me kestämme, me jatkamme ja voimme mennä eteenpäin. Ja pyrimme jatkuvasti elämään kohtuullisessa tasapainossa ja elämään niissä Jumalan ajoituksissa, joita hän meille avaa. Me julistamme tasapainoisesti Jumalasta, joka on elävä. Hänellä on 3 persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Emme ylikorosta tai alikorosta persoonia. Me toimimme täydellä voimallamme ja niillä resursseilla, jotka meille sallitaan. Me haluamme olla uskollisia näissä asioissa Jumalalle ja kaikille yhteistyökumppaneille ja työtämme mahdollistaville ja toimia sen eteen, että ihmisarvo, merkityksellisyys Kristuksessa avautuu mahdollisimman monelle, että sydämeen asettuu rauhanruhtinas Herrojen Herra. Me voidaan käyttää vain niitä resursseja, jotka meille annetaan. Mulla on elämässäni 2 slogania tai mottoa, joista ensimmäinen on: sillä mennään mitä on, sillä mitä ei ole, ei voi mennä. Ja mä ajattelin, että tämä on niin kuin Sansan näky. Sillä mennään, mitä meille on annettu, sillä mitä meille ei ole annettu, me ei voida tehdä mitään. Viime vuoden aikana me olemme sitoutuneet pariin uuteen hankkeeseen ja mediaprojektiin ja yhteistyökumppaniin. Kokeilu PAK-7 kanssa Pakistanissa, eli satelliitti-TV-työtä tekevän organisaation kanssa, vakinaistettiin tämän vuoden alussa. Se mediatyö, mitä he tekevät, on vaikuttavaa, koskettavaa ja laajaa, ja he kouluttaa nuoria mediaosaajiksi. Se on jotakin ihan valtavan ihanaa ja lämmintä, ja näkee sen uuden sukupolven, joka siellä nousee. Ja PAK-7 ihmiset tukee uusia median osaajia lainaamalla heille välineitä. Ja toinen uusi yhteistyökumppani tämän vuoden alussa on Teos Media Mission Sri Lankassa. Heidän kanssaan tavoitamme lapsia ja nuoria tuolla Sri Lankan saarella. Ja jotta ajoitus ja tasapaino olisi oikeanlaista, niin me verkotamme meidän yhteistyökumppaneita toisiimme, jotta hyödymme kaikki siitä osaamisesta, jota meillä yhdessä on eri puolilla. Me teemme sen näkyväksi. Me haluamme siis olla Jumalan valtakunnan ristiinpölyttäjiä kaikella sillä voimalla ja niillä resursseilla, mitä meille on annettu ja suotu. Erilaisten muutosten keskellä me jatkamme tinkimättä Sansan syntymiseen johtaneen näyn toteuttamista. Se innostaa meitä edelleen. Työntekijät vaihtuu, näky pysyy samana. Tukijat osin vanhenee, osin tulee uusia, mutta se palo on sama. Nykyinen strategiamme päättyy vuoden 2025 lopussa. Alkavan syyskauden aikana me käymme rukoukseen ja aloitamme työnteon uuden laatimiseksi. Koska toimintaympäristömme on erilainen kuin ennen, voi olla, että joudumme laittamaan vaan sellaiset linjamerkit ja sitten elämään tilanteen mukaisesti. Me pyydämme tähän sinun rukoustukeasi ja Jumalan johdatusta,
jotta voisimme elää oikealla tavalla tasapainossa ja Jumalan ajoituksessa, toimia median kautta niin, että taivas tulee ihmisille todeksi. Mä uskon, että tasapaino, oikea ajoitus ja ristiinpölytys toteutuu yhdessä, kun on lähettäjiä, rukoilijoita, niin kuin tämä risti muistuttaa. On antajia ja sitten on sansa, joka mahdollistaa, että syntyy erilaisia mediatilanteita. On erilaisia mediatoimijoita. Me kuullaan sieltä palautetta ja kerrotaan toisinpäin. Se rakkauden aallot menee edestakaisin. Ja se on Jumalan valtakuntaa. Mä rukoilen sitä, että me sansa-perheenä olisimme yhtä. Ja että maailmanlaajana Kristuksen kirkkona voisimme olla entistä enemmän yhtä ja keskittyä siihen, mikä on ydintä, sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta, iankaikkisesta elämästä ja pelastuksesta. Mä rukoilen myös sitä, että seurakunnat ja Suomen kristityt kokis lähetystyön ja meidän tapauksessamme medialähetystyön tärkeänä. Entisenä kirkkoherrana mä ajattelen sillä tavalla, että jos seurakunnan paletissa ei ole medialähetystyötä, niin siitä puuttuu jotakin. Voit sanoa, että mä oon puolueellinen, niin olenkin, ja mä olen sitä häpeämättömästi, koska mä näen sen edellisen työni kautta ja nykyisen tehtäväni kautta vielä vahvemmin. Yhdessä me voidaan mahdollistaa, että Jumalan tahtoma tasapaino ja oikea ajoitus toteutuu. Hän voi toimia kauttamme niin, että ristiinpölytys ihmisten, yhteisöjen ja kansojen ja mediatoimijoiden välillä voi olla totta. Mulla on se toinen motto, mä sanoin jo ensimmäisen, mutta päättelen puheeni tähän toiseen mottoon. Tämän mukaan haluan elää. Tässä on pieni karkea ajatus, koita kestää. Jumalan kunniaksi, ihmisten pelastumiseksi ja muuten vaan pirun kiusaksi. Eli Jumalan kunniaksi, ihmisten pelastumiseksi ja muuten vaan pirun kiusaksi. Mä haluan kiittää siitä, että te olette mukana tässä työssä. Ja mä haluan kiittää siitä, että te haluatte puhua hyvää sansan työstä, Jumalan valtakunnasta ja olla mukana tässä liikkeessä, jonka Jeesus itse aloitti, kun hän antoi meille lähetyskäskyn. Ei mulla muuta.